tämän tilaisuuden teemana nyt on tosiaan uusiutuvan energian liittyvät myytit ja niiden murtaminen. Viimeisessä keskustelussa tuntuu, että aika paljon on erilaisia väittämiä lentelee ilmassa ja vaikea on tavallisen kansalaisen aina tietää, että mikä pitää paikkaansa ja mikä ei pidä. Onko yleisistä muutoksista? Suvi Syrjä Vaasasta ja on vihreä. Kysyisin semmoista, että mitäs kuluttajat saisi nyt sitten päättäjätkin mukaan tähän uusiutuvan energiaan, että jos kerran on näin, että oikeasti sehän usein on lähtenyt siitä, että kuluttajia kiinnostaa tämä aihe, niin miten kuluttajien pitäisi nyt sitten saada nämä päättäjät liikkeelle? Haluan tietysti. Yksi hyvä iso asia, mikä lähti kuluttajista ja tutkijoista, on tämä energiaremontti. Ja se perustuu nimenomaan siihen, että kun me todella paljon tällaista fossiilista energiaa tulee ulkomailta, niin miten se tämä sama euromäärä, mikä niin kuin on lähestulkoon sama kuin meidän kestävyysvaje, jos se saadaan niin kotimarkkina kysyntään ohjattua. Se on yksi asia, mikä on lähtenyt kuluttajista. Ja totta kai ihan se, että pitää asiaa esiin joka ikisissä paikoissa, vaaleissa, vaaditaan näitä vastauksia. Se on iso asia. Ja kyllä se menee kuitenkin niin, että euro on aika hyvä ohjain. Jos ihmiset oppii tietämään, että millaisia vaihtoehtoja on, niin osataan myös oppia vaatimaan niitä vaihtoehtoja ja päätet ottaa niitä huomioon. Esimerkiksi kyllä se näkyy monta kaksi asiaa. Ja sähköautoasia näkyy paljon. Tämä mun maakunnassa Keski-Suomessa puhutaan jatkuvasti biokaasusta. Se olisi kapasiteetti, tekninen kapasiteetti, 22,500 autoa voisi mennä biokaasulle. Ja sen takia mä muun muassa myös esittänyt jatkuvasti, että käyttövoimavero voitaisiin poistaa, koska kuitenkin tällä hetkellä biokaasuautot kytkeytyy dieselille. Niin siinä on mitään järkeä. Ja saa riittävästi jakelupisteitä, energiaa on valtavasti, niin miksi ei sähköautot ja biokaasut voisi mennä rinta rinnan tässä ja voitaisiin hyödyntää kotimaasta uusiutuvaa energiaa. No. Pakko tarttua niin kuin yhteen asiaan, että totta kai me voidaan niin kuin autoilun verotusta tuota kautta halventaa. Mutta se yksi perusseikka, mikä tässä kuitenkin on, että tämä meidän infrakunnossa. Ja niin kuin semmoisen ylettömän halvennuksen piiriin meillä on niin kuin tavallaan mahdollisuutta, että me voidaan niin kuin lähteä vain yksipuolisesti tekemään joitakin päätöksiä, että sitten meidän tämä liikennellinen infra tavallaan niin kuin tulee sinne vastapainoksi, mihinkä meillä ei olekaan lääkkeitä. Että mä palaisin niin kuin viime hallituskaudelle, missä me olimme, että sitten pitää tavallaan niin kuin auton kulkemiseen liittyvää verotusta, kuinka tietä käytetään, niin pitää olla tämä hyödyntää tämä uusi teknologia ja tavallaan niin kuin tienhoitomaksut, jos nyt tämä voi sanoa tämmöisenä maalaisena, niin kuin minäkin maksan tämmöistä yksityistä tienhoitomaksua, niin meidän pitää olla niin kuin tasapainossa, että meidän ei pidä yltiöpäisesti lähteä joihinkin semmoisiin hankkeisiin, jotka syö toisaalta niin kuin mahdollisuuksia, koska meidän niin kuin tämä koko yhteiskuntarakenne pitää olla mukana. Mutta kysymystä en enää muistakaan, niin voisiko yhtäkkiä toistaa, että mitkä ne oli pakko niin kuin tarttua tuon toukon toteutuksiin. Mutta mikä oli se... Niin kuin se... Eli mites niin kuin kuluttajat saa päättäjät tähän niin kuin mukaan? No mun mielestä niin kuluttajien pitää kansalaisjärjestöjen kautta vaikuttaa erityisesti politiikan taustavaikuttajiin. Nyt on niin kuin se hetki, että meidän pitää saada ministeriöiden virkamiehet heräämään tähän. Eduskunnassa ollaan herätty, niin oppositio kuin hallituspuolueessakin poliitikot haluaa edistää tätä suuntaa, mutta suurin paine tarvii yhdessä poliitikkojen kanssa antaa sinne ministeriöihin, että ei me kansalaiset halutaan tätä ja me halutaan uudistaa tämä järjestelmä. Pakko kommentoida takaisin. Se, mikä liittyy tuohon niin kun, teknologian neutraaliin nollapäästöisiin autoihin, nollaverokantaan, siinäkin puhuttiin 4 vuoden tämmöistä pienestä ajasta, jolla ei ole merkittäviä fiskaalisia vaikutuksia, joten se kumoaa sinun väittämäsi. Ja toinen asia on se, että se idea on se, että saadaan ketsupikurkin tämä korkki auki, että saadaan, että päästään sitä munakana kysymyksestä päästään eteenpäin, koska tarvitaan ennen kaikkea myös julkista tarjontaa, eli muun muassa sitä, että kunnat
kaupungit ottaa käyttöön vaikkapa biokaasua tai sähköbusseja, ja sen kautta syntyy näitä jakelupisteitä, ja yksityiset tahot voivat lähteä mukaan siihen. Sitten taas syntyy taas uutta työpaikkoja siitä, kun ihmiset konvertoi auton tankkeja taas sitten, että voi ottaa siihen tämmöisen hybridin mukaan. Ja se lähtee, se on niinku, tää oli yksi esimerkki, voidaan lähteä tästä lähienergiasta muutenkin, mutta otin vain yhden esimerkin tästä asiasta, rajattuna, harkittuna, määräaikaisena toimena, jonka panokset ovat sen verran niinku pienempiä, kun ne mitä siellä saavutetaan myöhemmin. Panostussuhde on itse asiassa huomattavasti myönteisempi. Tässä miettii, onko niinku halu aito, poliittinen halu aito, että mennään niinku uusiutuviin lähienergiaan, tuontienergiasta eroon. Ja ollaanko niinku, ainakin mun mielestä se halu ei pelkästään riitä, vaan sitten pitää olla valmis olla niinku tekemään jotain, tekemään esimerkiksi kipeitä päätöksiä. Sosiaalidemokraatti Jöran Päässon poisti toisen veroluokan, eli polttoöljy veroluokan kokonaan Ruotsista, eli diesel ja polttoöljy on ollut sama hintaista. Ruotsissa vuodesta 1991 erittäin kipeä päätös, 30% polttoöljyn lisähintaa. Mitä tämä aiheutti? Ruotsissa oli 300 000 öljykattilaa siihen aikaan. Tänä päivänä ei oikeastaan yhtään öljykattilaa. Miljardi litraa öljyä pois markkinoilta tuonnista. Ja lämpöpumpputeollisuus, talojen arvot nousseet, yksityisillä kuluttajilla on enempi rahaa. Ei se niin hirveän huonosti käynyt kenellekään. Mutta poliittisesti täysin hasardi päätös. Tämän esimerkin, kun mä olen käynyt kertomassa jopa ministereillekin muutaman kertaa, missään tapauksessa kaikki sanoo, että tämä on erittäin hyvä juttu, näin pitäisi tehdä, mutta tämä on poliittisesti mahdoton. Ei voi olla tämmöistä lausta, että tämä on poliittisesti mahdotonta. Ei voi poliittisesti mahdotonta olla hyvä juttu. Tämä on semmoinen asia, mistä muun muassa tuossa 2011 ennen vaaleja käytiin keskustelua. Muun muassa Oras Tynkkynen oli vetämässä hallituksen ilmastoenergiapoliittisen neuvonantajana ja laadittiin hyvinkin tämän tyyppiset ajatukset. Mutta kyllä sitten tuntui siinä rökälle tappiossa vaaleissa, kun ei saatu läpi sitä ajatusta, vaikka mä koko ajan olin mukana myös se, että miten nämä kompensoidaan sitten taas pieni- ja keskituloisia ihmisiä, mutta se ei mahtunut yhteen, koska se poliittinen vastapallo oli niin voimakas, että se viesti ei koskaan päässyt eteenpäin, mutta poliittista tahtoa löytyi, ja sitten kuten Ville Niinistökin on tänään ja monena muuna päivänä sanonut, että kun vihreät on pääministeri puolue, niin rupeaa tapahtumaan. Kovasti menestystä sille pääministeri tielle, ja toivotaan, että tässä nyt on varmasti niin paljon yhteistä näkemystä vasemmistoliiton ja vihreiden kanssa, että mitä poliittisesti tahdotaan. Mutta tärkeintä on silti aina pitää niin jalat maassa. Et totta kai pitää uskaltaa tehdä poliittisia hasardeja, mutta siellä pitää olla näkemys taustalla, mihinkä se johtaa. Et ei voi niin kuin tavallaan silmät kiinni sukeltaa politiikassa siihen, että nyt vaan tehdään näin tai noin, että toivotaan, että näin kävisi. Kyllä mä niin kuin näen sen, jollakin lailla musta on tullut tämmöinen virkamies-vihamies. Ministeriössä on niin paljon semmoista tietynlaista omaa asennetta, jotka käyttävät sitä poliittista ohjausvoimaa niihin poliittisiin päättäjiin, jotka ovat ministereitä ja heidän erityisavustajia. Ja meidän pitää pystyä niin kuin olemaan poliitikkoina rohkeita kyseenalaistaa tätä ministeriöiden virkamiesten näkemyksen oikeudellisuutta ja haastaa heitä julkisuuteen. Ja tähän me vaaditaan silloin niitä kansalaisjärjestöjä, että ei sanotakaan sille ympäristöministerille, että miksi et sinä tee näin, vaan otetaan se taustajoukkue sieltä, joka tekee ja valmistaa, että me uskalletaan Suomi-areenankin yhteydessä niin haastaa tänne tämmöisiin keskustelutilaisuuksiin niitä ihmisiä, jotka ovat tavallaan näitä meidän näkemyksiä vastaan, taikka eivät ainakaan ole suopeita näiden näkemyksiä, niin tämän keskustelun avaaminen, niin kuin tämä koneisto pitää saada keskustelemaan kansalaisten kanssa, jotta me voidaan politiikassa edetä. Ja ministeriä, että niitä tulee niitä tiettyjä yksilöitä, jotka uskaltaa sanoa omassa ministerikunnassa, että hän käyttää poliittista ohjausvoimaa. Mutta sitä tuntuu vähän